Meillä Stockmannilla on kattava valikoima erittäin hienoja alusvaatteita, ja ideaalitilanteessa niiden ostaminen on helppoa ja vaivatonta. Mutta joskus sovitus muuttuu haastavaksi. Sillä esimerkiksi eri valmistajien mallit saattavat erota merkittävästi toisistaan, ja oikean koon löytäminen on vaikeaa. Tästä johtuen sovitusrumba on saattanut olla hermoja raastava kokemus. Siksi me Stockmannilla kehitimme avuksesi digitaalisen sovituskopin. Digitaalinen sovituskoppi. Sinua varten. Digitaalinen sovituskoppi on helppo käyttää. Skannaamalla tuotteen viivakoodin näet saatavuuden nopeasti ja voit halutessasi kutsua myös myyjän avuksesi, jos hän on vapaana. Se lähti sillä, että mä esittelin ideaa täällä näin ja todettiin yhteisesti, että tässä on jotain ideaa, että tätä kannattaa ehkä kokeilla. Ja lähdettiin semmoisella aika ketterällä meiningillä, että tehdään sovellus, lähdetään tekemään prototyyppejä pahvista ja kokeillaan, miten se toimii. Otetaan mukaan myyjiä, keskustellaan niistä käytännön tilanteista, havaitaan ehkä mahdollisia puutteita. Eli tehdään yhdessä, kokeillaan ja pikkuhiljaa edetään eteenpäin ja tälleen löydetään yhteisesti se ratkaisu. Digitaalinen sovituskoppi ratkaisee tämmöisen ongelman, kun asiakas menee sovituskoppiin, ehkä vähän väärän kokoisten housujen kanssa, niin voidaan selvittää siellä sovituskopissa, mitä värejä kokoja on saatavilla. Ja tarvittaessa voidaan pyytää myyjää auttamaan. Mun tunnelmat tästä uudesta työkalusta on erittäin innostuneet. Mä odotan suurella mielenkiinnolla, mitä tää tuo vielä jatkossa lisää meidän työskentelyyn. Kehitämme digitaalista sovituskoppia entistä paremmaksi asiakkaidemme kokemusten perusteella. Tutustu palvelumme ensimmäiseen versioon ja kerro mielipiteesi ja kehitysehdotuksesi. Tavoitteenamme on tarjota ensiluokkaisia ostoelämyksiä ja alan parasta palvelua. Stockmannin digitaalinen sovituskoppi. Sinua varten.